Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä eli Anni, tallin omistaja, esittelen tallialueen. Ja tää tallialue jatkuu, tai meidän tallialueen lähellä on semmonen kauppa, niin mä esittelen senkin, vaikka ei siellä mitään esiteltävää kyllä paljon oo. Mutta mennään suoraan esittelemään. Tässä kun tänne tallille tullaan, niin tässä niinku on tämmönen ensimmäinen talli on tässä. Sitten tossa on varustehuonetta. Ja tää on tämmönen aukea. Ja täällä on tämmönen polku, missä on portti. Ja täältä tullaan ja täällä on tämmönen polku ja aukeaa. Eli tämmönen. Sitten kun mennään tänne päin, niin täällä alkaa itsestään tää tallialue. Tässä portilta kun tullaan, niin vasemmalla on 2 tarhaa. Ja tää ensimmäinen tarha, täällä on Diva ja Söpö. Ja nämä on siis heppojen esittelyvideossa jo esitelty, joten mä en nyt esittele näitä uudestaan. Mutta tässä on siis tarha. Ja sitten täältä kun kävellään tänne päin, niin on tuolla toi takana puonehevostarha. Mutta Fanni, joka kuuluisi tonne, on nyt eri paikassa. Ja tältä tää tästä näyttää, kun ollaan tultu portilta vähän eteenpäin. Sitten tässä tarhojen edustalla on Minna. Ja ilmeisesti antaa ämpärillä yrittää antaa tonne Ninjalle jotain. Ja tässä on sitten Kristiina kävelemässä päätallille. Mutta joo. Tästä kun jatketaan eteenpäin, täällä on toinen päätalli ja tarha. Ja jatketaan päätallin esittelyllä. Elikkä täällä on siis päätalli. Ja mennään sinne sisälle. Heti kun tullaan tuolta ovilta, tässä on ensimmäinen karsina ja siinä on Lola. Ja Lola on varsa. Ja sitten kun tässä vieressä ollaan, ja sitten kun lähdetään tänne päin, niin täältä tulee lisää karsinoita. Ja siinä on Karla ja sen äiti Klara. Ja siinä Elina silitteleekin Klaraa. Tässä on Virkku. Ja Virkku on sitten tää vikka karsina täällä. Mutta sitten kun katsotaan toiselle puolelle. Ja täällä on Hani ja sen vieressä on Sani. Ja sitten täällä pääsee pois. Ja sitten täällä vieressä päästään varustehuoneeseen. Ja siis tuolla on niin ahasta kuvata, mutta täältä näet paremmin semmoisella erilaisella kameralla. Ja nyt kun tullaan pois täältä päätallista, niin täällä tarhassa on 2 hevosta. Siellä on Uljas ja Nikita. Ja rotuja ei muisteta, mutta mä varmaan sitten paanne, jos muistan jotain rotuja. Ja siellä on tuo Sonja. Ja joo. Kun mennään tänne lähemmäs, niin on päätalli ja ponitalli. Mutta mennään toiseen päätalliin. Tää päätalli on aika tosi tämmönen pieni. Mutta tässä ensimmäisenä on ensimmäisenä karsinassa on Koko. Ja sitten Koko on ori, mutta Bella ja sen varsa Timantti. Ja molemmat on tammoja. Sitten on Lady ja Ladykin on tamma. Siellä on Freja, se on friisiläinen ja se on tamma. Chico, Ori ja Hannover. Ja sitten Lumi, se on arabi ja tamma. Sitten päästäänkin ponitalliin. Ensimmäisessä karsinassa ponitallissa on Oddor. Oddor on ori ja en ole varma rodusta, tai en ole varma. Täällä on Jekko. Jekko on minisettiis ja myös tän tallin minikkoinen. Sitten on Risto. Risto on saksan ratsuponi ja ori. Ja täällä on sitten Nuppu. Ja Nuppu on Wills-poni. Ja sitten se vieressä on Muru, joka on saksan ratsuponi. Ja se onkin vika tässä tallissa. Sitten tässä on tämmönen hylly. Siellä on lääkerasvaa, harja, tommonen pyyhe. Tuolla on tämmönen maatuskajuttu ja tässä on hoitopaikka. Ja unohdin vielä sanoa, että tässä päätallin eessä on 2 kissaa. Ja harmaa on Mirri ja
toi toinen tuossa vieressä on Missi. Nyt kun ollaan taas täällä tietyllä aukealla, niin tästä lähdetäänkin tänne polulle. Eli tänne ja täällä onkin kenttä. Ja sitten mennään sinne. Eli tätä polkua kun edetään, päästään meidän kentälle. Täällä kentällä on Jenniksen studia, Iidalle ja Fannille. Ja Fanni on vuonihuone. Siinä ollaan täällä tarhassa, mutta kun se on kentällä samaan aikaan. Ja melko korkea jätkä sielläkin. Mutta sitten unohdin vielä sanoa, että punitallin vieressä on tämmönen pandekoriste. Ja täällä on tämmönen pieni tarha, jossa on minihevosia. Ja siellä on tuo valkoinen on Cash. Sitten on toi Bellan, vähän Bellan näköinen. Ja se on mikä se nimi onkaan? Se on joku MLA. En muista. Ei kun niin, se oli Niilo. Joo, sehän se oli. Sitten siellä perällä on Rocky. Ja nyt apua, kamera lentää. Nyt on talli esitelty. Ja en mä oikein tiedä